Kim Nieminen tänään Tampereelle Tappara vastassa toista kertaa tällä kaudella. Mitä ajatuksia illan pelistä? No varmasti kova peli tulossa. Viimeksi oli tiukka vääntö täällä Raumalla. Odotetaan kyllä innolla ja ton eilisen jälkeen niin halutaan kyllä näyttää taas kaikille, mitä me osata. Niin tosiaan, mitä tuosta eilisestä kärppäpelistä jäi nyt sitten palavereiden jälkeen käteen? No ehkä eniten se, että tosi huono alku oli peliä, ei oltu oikein valmiita pelaamaan. Koitetaan huomenna saada hyvä alku ja sitä kautta lähtee peli paremmin liikkeelle. Ja nyt tietenkin mahdollisuus ottaa vierasvoitolla puntit tasoihin. Tappara kävi täällä ennen maaottelutaukoa hakemassa 3 pisteen voiton. Millä lääkkeellä nyt se 3 pisteen voitto lähtee Raumalle? No varmaan lähdetään pelaamaan just sitä omaa peliä tiettyä. Saadaan puolustetaan hyvin ja saadaan omat paikat, laitetaan sisään niistä, niin se riittää varmasti voittoon.